täällä törmäsi Antti Muuriseen täällä Eastonissa tälleen sattumalta, niin tehdään lyhyt haastattelu. Mitäs kuuluu? Kiitos, hyvää. Eli eläkkeelle pääsy on jolle kaikille varmaan tavoite. Ja minäkin olen nyt siinä vaiheessa jo, että yli 70-vuotiaana tulee seurattua jalkapalloa paljon ja yrittää liikkua niin paljon kuin mahdollista, että kaikkea hyvää kuuluu. Hyvä. Niin, sulla oli syntymäpäivä tässä hiljattain. Mä näin somessa, että 71 vuotta. Näin pääsi käymään. Tuntuu hurjalta, mutta eikö ne sano, että ikää vaan numeroita? Näinpä. Onko se Kontu vai Valtti? No, mä pelaan Valtissa edelleen 70-vuotiaissa 65-vuotiaissa. Ja sillä lailla näin ikämiesjalkapallon kannalta se on Valtti, mutta seuraan kyllä erittäin suurella innostuksella ja mielenkiinnolla Konnun tarinaa. Ja nyt siellä on Hännisen Masa, mun entinen pelaajakin valmentajana. Ilmeisesti Hännisen Jallukin on siinä mukana. Eli kyllä tulee seurattua tosi tarkasti ja hienoa, että Kontu toimii. Ja Kontulla on niin iso alue, että siellä on paljon sitä juniorityötä ja muuta, että se on hieno juttu. Joo. Tunnetko Valtista Öberin Pena? Tunnen oikein. Joo, se on mun oikein niinku mun molempien vanhempien niinku lapsuuden kaveri. Mun synnyinkoti on Klaavutiellä ja Pena asui siinä piha-alueella. Okei, nyt kun ollaan täällä Eastonissa, niin tää on ihme paikka siinä mielessä, että nyt kun tällainen lasti tuli taas kerätty ostoksia, niin Penaan törmäsin, Viston Lauriin törmäsin, Nymanin Johnny, eli näitä Valtti-ikämiesjalkapalloita, jotka on sama ikäluokka. Tää on ihme paikka, että täällä aina törmää johonkin tuttuun. Joo, siis mä käsittääkseni Pena sai sydärinkin joskus kentällä, että Vuokko sanoi, että hän varmaan lähtee saappaat jalassa, että se ei fudista lopeta. Muistan tapauksen, Pena pelasi ikämiesmatsia, silloin taisi olla 70 matsia. Onneksi kentällä oli Rantalan Ponu, joka oli tällainen ambulanssi sairaan hoitohenkilökuntaa. Ja sitten seuraavassa pelissä oli naisten peli, sattui olla naislääkäri. Ja tämä kaksikko teki niin paljon niitä oikeita asioita ja hyviä asioita, että Pena elää hyvin tänä päivänäkin, vaikka jalkapalloa. Hän just kysyi, että pystytkö vielä pelaamaan. Polvi on niin kipeä, että ei pysty. Nyt se on siinä kondiksessa, että ei pysty. Okei, joo. Muistelinkin, että sillä oli jotain vaivoa siinä. Joo, no kaikkea hyvää hänelle. Kyllä mä sitä aina silloin tällä tässä näen, että olisi muutenkin niinku aihetta jutella, kun niinku mun faija on poistunut niinku keskuudestamme jo 93, että siellä olisi semmoisia tarinoita, mitä mä en ole kuullut paljon. Että Pena on tuolla syömässä, ettei muuta kuin sinne missä vaan. Se on? Tuossa kauppa. Siinä kahviossa? Oli äsken kahviossa. No niin, mä katon, jos mä vielä kerkeen näkee, mutta mitäs vielä, haluaisit siitä 80-luvun Kontun melkein niinku Veikkausliigaa pääsystä sanoa? No hei, iso arvostus niitä pelaajia kohtaan. Mä oon todennut monta kertaa, että jos ne pojat ei olisi ollut niin innostuneita ja hyviä, niin ehkä mun valmentaura ei olisi koskaan lähtenyt edes käyntiin. Aivan. Upeat pelaajia, hienoja ihmisiä ja kiitän heitä suuresti ja arvostan. Jep. Joo, niin, siinä on, se on niinku, no mä oon ite 84 syntynyt ja siellä on niinku mun ikäluokas muun muassa Halstin Markus, ketä pääsi niinku vähän pidemmälle ja siellä on muutenkin lahjakkuuksia ollut mutta noilla niinku alueilla se on vähän silleen niinku, että kotiolot ja muutenkin silleen päättäväisyys ratkaisee paljon, että niinku viekö päihteet tai muut niinku meiningit sitten niinku mielenkiinnon, että siellä olisi ollut niinku monta muutakin lahjakasta, kenellä olisi ollut potentiaalia niinku junnuvuosista päästä pidemmälle, mutta niin täytyy sanoa, että tuossa se urheilun salaisuus itse asiassa on, että toivottavasti mahdollisimman moni niin kuin lähtisi nuorena jo harrastukseen mukaan. Siellä on kavereita, siellä on toimintaa ja silloin kun sä oot siellä kentällä urheilet, pelaat, sä oot hyvässä kunnossa, sä voit päästä eteenpäin, että susta tulee vaikka millainen huippu ja sitten toisaalta se poistaa sen vaihtoehdon, että sä vaan hengailisit jossain kartsalla ja silleen, että musta se on hyvä vaihtoehto. Joo. Mä muuten viime kesän satuin kävelemään Mustikkamäellä, niin huomasin, että sä siellä keräät lehtiä ja työnnät kottikärryyn. Mä vähän vakoilin sitä toimintaa, että mitäs hämärää täällä tapahtuu.
pidät ilmeisesti aluetta siistinä. No joo, kyllä aina tykkää melkein. Jos talvi, niin mielellään tekee vähän lumitöitä ja jos kesä, niin on ne sitten lehden keräämistä tai mitä tahansa, niin se on kiva touhuilua siinä luonnossa. Juu. Se pitäisi kaikkien vähän niin kuin oppia, että toi Kontula-Ostari-alue alkaa menee vähän niin kuin epäsiistiksi sille, että kun jengi niin kuin, vähän niin kuin perseilee siellä, että omat jäljet ainakin osaa siivota, että niin kuin, ei jätetä roskia sinne niin kuin eläinten ja lasten vaivaksi ainakaan. Mutta tässä oli aika hyvä tämmönen tiivis jutustelu jo, että mä en sua enempää ehkä häiritse. Ei muuta kuin kaikkea hyvää. Joo, voidaan ottaa vielä tämmönen pieni kuva tähän. Niin, koska me niinku, siis nämä haastattelut on ollut niinku, mä olin siis Ugandassa tossa niinku viime joulukuussa ja siellä sai pari haastattelua aikaa, yksi kitaristi ja sitten yksi safariyrittäjä ja nyt oli 3. haastattelu tähän niinku liittyen tähän Kimiin, että oli pesätiimihommissa mukana. No se nyt on tietenkin se 6-7 divari foodis, mitä he on pelanneet, niin niinku sille ja aika niinku eri leveleillä, millä sä oot ollut, mutta kuitenkin se niinku itselle on ollut se niinku yhteisöllinen niinku merkitys, että niinku tehdään jotain muuta kuin vedetään päihteitä. Ehdottomasti. Niin Pesatin pääsi muun muassa pelaamaan Besiktasia vastaan joskus 2000-luvun alussa, ihan niinku sattumoiden kaupalla, että oli niinku Marmariksella loma ja näin poispäin, ja sitten on niinku sovittu joku paikallisen harrastajengin kanssa vastus, niin sit siinä on sattunut niin, että täällä on maajoukkueen jätkiä vastassa, mitäs hemmettiin. Hei, Marmaris on mullekin tuttu paikka. Mä oltiin Pietarsaaren Jaron. Mä olin Jaron-valmentaja 94-97, niin oltiin Marmarissa aina leirillä. Joo. Et siellä mä näin, kun ne koululaiset, niillä on kaikki se koululaisasuja ja muuta, ja kiva paikka. Joo. Alright, mutta pistä tälle, niin nämä mun aikaisemmat niinku haastattelut on 2-tuntisia, mutta tää on hyvä niinku, joskus se on hyvä niinku lyhyt haastatteluita. Vaan lyhyesti. Joo. Jep.